Tänään huolletaan meidän terassi. Meillä paistaa tähän aurinko suurimmaksi osaksi päivää, joten aikaisemmin tumma puu oli vaalentunut todella paljon. Päädyttiin Escaron terassiöljyyn ja aloitin prosessin päättämällä värin. Ja näitä sävyjä kokeiltiin terassilaudan toiselle puolelle, koska mä haluaisin nähdä, miltä tämä väri näyttää tällä kyseisellä puulla. Sitten ruvetaan hommiin. Alkuun hioin tikkuuntuneet kohdat ja kiristin löystyneet ruuvit. Sen jälkeen mä putsasin pinnan harjaamalla ja huuhtelemalla ja pesuun käytettiin tätä Escaron BioClean terassipesuainetta. Ainetta voi käyttää sellaisenaan tai sitten laimennettuna veteen. Ja pesin terassin pienissä osissa, jotta tämä pesuaine ei pääse kuivumaan ennen huuhtelua. Valittiin Escaron luonnonöljypohjainen öljy ja alkuun sekoitetaan öljy hyvin ja käsittelyn aikana sekoitin myös lisää, jotta tämä tuote pysyy tasasävyisenä. Sävytestausten jälkeen meille mieluisaksi väriksi valikoitui Escaron tummanruskea valmis sävy. Mä lähdin levittämään tätä öljyä siveltimellä pitkin vedoin samaan suuntaan ja noin pari lautaa kerrallaan, jotta tässä näkyy mahdollisimman vähän rajoja. Ja mun mielestä tuli tosi tasainen ja kaunis lopputulos. Mitä tykkäätte?